No, meidän tuotteista ehkä erityisiä tekee sen, että meillä kaikilla on tosi oma vahva kädenjälki. Ja sitten kokonaisuudessaan muutenkin se muotoilu on semmoista tosi puhdasta ja selkeälinjasta ja aika yksinkertaista, mutta silti siinä samalla meillä kaikilla, vaikka onkin niin erilaiset tyylit, niin silti meitä kuitenkin jotenkin yhdistää ja sen takia ehkä tästä meidän porukasta se myös tekee vahvan ja mielenkiintoisen. No, meitä kaikkia varmaan inspiroi uusien ratkaisujen löytäminen ja tiettyjen reunaehtojen sanelemat tavallaan kyseenalaistusten kautta löytyvät innovaatiot. Ja tavallaan mikä tahansa ympäristössä voi inspiroida, kun on tarpeeksi uteliaalla ja semmoisella havaitsevalla mielellä liikenteessä. No, veikkaan, että jokainen meistä unelmoi tällä hetkellä siitä, että me pystyttäisiin työllistymään muotoilijoina ja tekemään sitä työtä sit myös tulevaisuudessa sillä, että se on kannattavaa ja saadaan siitä leipämme. Ja sen lisäksi mä uskon, että meillä on haaveena, vaikka se kuulostaakin aika isolta, niin viedä suomalaista muotoilua niin kuin maailmalle ja nousta uudelleen muotoilun johtavaksi maaksi.